Tervetuloa takaisin Pelimuruseen. Me ollaan täällä, me pelataan Steam World Dickia. Moi, miten menee kaikille? Hyvää päivää. Tuli mieleen nämä YouTube-videot, missä on näitä huutokauppaa ja sitten on isketty se räppi sen taakse. Ah joo, mä näin niitä tuolla Facebookissa. Ihan vitu hyviä oikeesti. Mä en yhtäkään mä kattonut. Onks takaisin mut... nyt? Häh? Onks niitä tullut uudestaan nyt vai? Mitä tullut uudestaan? Vai milloin sä oot kattonut Facebookista? Siis olisiko ollut ihan pari päivää sitten? Mä joskus silloin niin kun joku mainitsi siitä. Mä olin, että joo, kyllä mä muistan. Se oli joku vähän reilu vuosi sitten tai jotain oli niin kuin ekaa kertaa tommosia. Nyt vaan, niin kato, Facebook tulee myöhäisiä, ne saa enemmän katsoja. Kuitenkin. Vittu, sinne pystyy trollaamaan mitä vaan, tiedätkö? Voit laittaa niin jotain sääilmiöitä, vittu, huomenna sataa lunta, sitten kaikki, niin voi ei, mä voin mennä autolla töihin, sitten silleen, daa, päivässä on 2 vuotta sitten, vittu. Shit! Steam jump! Kaikki vedet menee tähän. Ei se haittaa. Ja tää on varmaan jotain... Meillä on varaa. No oli se Obsidian, niin ei huono. Not the bad. Huono. Not the bad. Saanko mä tästä, onko tää vettä vai ei? Se tää on poison water. Se oli happo. No, mä ajattelin, että mä kokeilen, kun täällä ei ole näkynyt vesiä. Vaan tollaista niinku... Pelkkää happoa. Niin, miksi sieltä voisi käyttää happopensaa? Miten tääkin nyt pitäisi saada tuolta? Näin. Kävipäs hassusti. Mitäs mä, oliko se tää nappi? Oli. Upsista saatana. Niin no mitä jos niin. Se on vitosen arvoinen. Voinko mä rikkoa se itselleni? En näköjään. Älä tuu! Oi! Kaveri on pienessä moonshine-pöllyssä tuolla. No on hieman joo. Just kattelin Criminal Mindsista semmosen jakson, missä oli kaksi sukua tappeli niin kun just tästä no moonshinea tehnyt. Mhm. Niin sit se oli niin kun laillistettu Jenkeissä, niin ne oli lopettanut sen Family Feudin sen takia, että ne oli saanut sitä moonshinea, niin kun sitä sai laillisesti. Mm. Se ei ollut enää laitonta, niin sitten se niinku rauhoittui se perhe. Niin sitten sinne rupesi molemmat tekemään niinku rahaa biopolttoaineella. Okei. Mikä on kuulemma ihan jäätävän arvokasta. Niin siinä rupesi niinku, voi sittenkin ostaa tommoset niinku moonshine-kamat ja vääntää autotallissa biopolttoaineet. Se on laillista. Mm. Sitten saa hyvät massit. Puhutaan sadoista miljoonista. Joo, mä veikkaan, että sä vaan joudut jonnekin KRP:n tai Supon listoille, että tää kaveri rakentaa aineita, joilla voi räjäyttää koko saatanan paikan. Whoops. Mut kun en mä tarkoituksella. En mä tarkoitu. Uraniumi haivaa. Toimii toi auto vähän paremmin. Vähän nitroglyseriiniä. Tunnu missä. Niin just. Perussäätäjä jäbä. Vittu, tuosta on paljon rahamassia. Mikä se oli? Uranium. Niin. Mä seuraat taas yhtään. Millä sä vedät? Nyrkillä. Ja. Ai niin! Eikö toi nyrkki ihan sikatehokas noit kivipaaseen vastaan? Kivipaaseen? Vai niinku noihin ylipäänsä näihin kaikkiin? En osaa sanoa. Se ainakin tappone... Ötökät kerralla. Joo. Isot jampat. Isot jäpät kuoli ainakin kertalaakesta, että ei tarvitse... Laakia vainaa. No, one shot, one kill. Se vaikka headshot. Semmonen CS-klaani oli aikoinaan kuin one shot, one kill. Mä muistan kans. Eikö sit oo aika ihan vitusta? On. Älä heitä sitä dynamiittia. Käskystä. Yes, sir! Saman. Wow. Huomasit sä mun helat? Joo. Oli ihan... Sellainen, että sä olet kohta kuollut. Mitä jos sä jos sulla on niinku lähellä, niin toi oli tosi lähellä. Aha, mikä vittu okay. Se oli? Ja pulloheittäjä. Heitä uusi. Siellä sä oot. Jaa, mä taidan siirtyä. Siellä kuoriutuu muuten kaksi niitä kohta niitä matoja. Täh, missä? Sun loppuu kohta valo. No niin, loppuu. Loppuu kaikki. Ei loppuu. Kaikki loppuu, jopa hela. Oho, vittu. Nyt muuten alkaa olla lähellä. Eikä ala. Helppoa. Need light. Aziz, light. Thank you, Aziz. That is much better. Yes. Ei vittu, mutta on oikeesti tosi pimeät. Mä itse asiassa... se on toi nappi. Tehäs näin. Helpottaa kummasti. Joo. Myydäs nää hittoa täältä. Vittu, kun massia löytyy niin saatanasti. On niin perkeleesti rahaa.
Pyrkkamies, se on enemmän rahaa kuin mulla, saatana. Raha on kuin rosvo päällikällä. Ei yhtä paljon, mutta saman lailla hammattu. Pitäisikö mun upgradea oikeassa paikkaan? Swift pickaxe. Mä upgradean tän. Joo. Ja seuraavaksi Swift pickaxe. Eiks niin? No. 20 pinnaa nopeampi. Mä upgradean myös tän. Drillodron. Trilogia. Mitä? Trilot. En mä tiedä. Trilotronni. Mut toi hitona. Yköisen, mennään taas. Voi vittu. Moka. Ei se ollut. Ja ihan hyvin. Hyvinhän se meni. Ihan hyvin se no meni. No hätä. Mut toi Facebook on kyllä semmonen satanan varkaiden mesta, että oksat pois. Tykkä se olis vittu. Mä nykyään käytän sitä tasan tarkkaan Messengerin takia vittu, ei minkään muu. Joo joo, siis ihan täysin sama juttu. Mä en oo käyttänyt Facebookia mihinkään muuhun kuin Messengerin pitkään. Ja sit, niin no mä tonne meidän pageja, pageja tehnyt. No, no jos tota, jos vaimo... Tai jos pitää jotain niinku postata, joku family eventti tai joku muu vastaava, sit mä käsken Hannaa vaan se, joo, voit sä tekee muutkin siihen. Se. Sellainen niinku okei. Okay. No kun ei jaksa eks itte, mä... niinku ihan turhaa. Ai vittu, mulla on väärä juttu käytössä taas. Toi häiri, kun mulla oli pitkään se... Mulla oli tosi pitkään se... Aha. Tappo kaverinsa vittu reilu jätkä. Idiotta. Puta madre. Mulla ei ollut pitkään tota kolmatta juttua täällä. Niin, luulee, että vaihtaa niinku drillistä mukamas hakkuun, mut sitten niin. Onkin se kolmas. Where she? Ah, kaveri niinku tuomitsi itsensä. Sitä kaveri ei oo kyllä niinku järjellä siunattu. Väärä nappi. Ei ollut kyllä. Tää vaan niinku koko paikka vaan räjähtää. Joo, täällä on ihan kiitettävästi tota. Nyt kun pääsee vielä. Explosives! Hei, herätys. Mistä näet saatana kylähyllyjä. Mä haluaisin herättää tuolla. Täällä on kylähylly. Hän on musta nyrkillä. Niin on hyvä. Merkkari laittoi viesti. Mä en tiedä, näkyykö se tuolla, mutta... Wow. Jos sille meille näkyy. Meille näkyy, mutta siis mä en tiedä tosiaan, että... Merkkari näkyykö... saatana. Täällä on nauhoitukset kesken nyt. Ei se sitä tiedä. Ei niin, mutta nyt se tietää. Ihan kuin se kattois näitä. Niin. Joku oli, siellä oli tota, Twitterissä oli taas jotain niin maailman parhaita vitu, tommosia, no kyllä sä tiedät mitä ne hitona hashtag-jutut. Joo, 7 fave. Joo. Joo, niin nyt oli, meidät oli tägätty johonkin sellaisen. Itse kahteen. Ole vai? Mun mielestä, joo. Kiitos tästä. Tota, vedä se vasemmalle, tota, hajota se. Sitten sillä nyrkillä, eikö se mene ylöspäin kanssa? Siis toi? Nei. No. Sitten vaan lyöt ylöspäin ja fistaat sen. Joo, fistaat sen. Noin. Jee! Joo, siellä oli 7 Fave jotain movies ja 7 Fave YouTubers ja muuta vastaavaa. Joo, pelimuoroset the movie. Joo. Mikä meidän leffat? Kaksi hikistä äijää istuu sohvalla ja pierskelee ja pelaa vittu. Joo, aika pitkälti. Se, wahaha. Miksi musta tuli yhtäkkiä varja? Vittu. Ai jumalauta. Sit kun tää on done, niin mulla on aivan jäätävä hyvä idea pelille. Mitä? Nyrkki. Mitä nyrkki? Nyrkki. Joo. Iso jätkä. Sitä ei... Sitä ei kinostan. Ei. Hakataan sitten vanhalla keinolla. Hei, heitä se sana. Kiitos. Tota mä halusin. Idiootti. Mikä peli? Kerro mullekin. En mä kerro vielä. Spoilers. Se on salaisuus. God damn it. Mut se on todennäköisesti yllättävän hauska peli. Todennäköisesti yllättävän hauska. Onks tää tällainen friendship killer niinku Mario? Vittu? Ei, siis se on ihan... Muistaakseni se on... Mikä vitu Mario? Häh? Mikä Mario? 3D Worldi. Aa, niin. En mä en ole ihan varma, että onko se edes monipeli. Mä veikkaan, että se on yksi. Mitä vittu? What the fudge? Mä en halua mennä. Tuo on muuten aika snadi droppi tossa. Mä en tiedä, mitä siellä on, niin mä en halua mennä. Tossa ei mene kouli tossa yläpuolella. Täh? Kato karttaa, vilkku tuo punainen tuo. Joo, mä näin sen. Mä en edes... Onko sun teleportteri ostiks? On.
Toi tuli tosi varmasti. On. On mulla teleportteri. Okei. Kato nyt, tossa laittaa se on. Siihen? No mä just mietin, käy tyhjentää ensin, kato. Sieltä tuli kuitenkin massiin niin vitus. Oi vittu. Mitäs mä vaan teen nää? Väärän oppi. Hadouken! Hadouken! Ei riittää. Ai jaa, just kiitos. Kaveri sit niinku suli. I'm melting through world. What a world! Heitetään tämä. Gremlins. Heitetään toto, niin joo. Ja ensi kerralla pelimurosessa. Me ollaan siellä, missä meidän piti olla. Tai siis me mentiin jo sinne siis, mutta unohtakaa!